ovat tänään Emilia Toikkanen, Elias Toikkanen, Arttu Erkkilä, Timo Hollanti, Jasper Jokela, Antti-Pekka Syrjälä. He palauttelevat palloja tuolta nurmikolta aina läpilyöntien jälkeen tai laittomienkin. Ja tänä päivänä ottelun tuomareita ovat pelituomari Jari Saaranen Haapajärveltä, syöttötuomari Timo Sornikoski Haapajärveltä, kakkostuomari Teemu Heikkilä niin ikään Haapajärveltä, kolmas tuomari Joonas Holopainen Reisjärvi ja takarajalla Oskari Kauppila kotijoukkueen edustaja. Ja joukkueiden pelaajat tänään. Sotkamo-joukkue ensiksi numerojärjestyksessä. Järjestyksestä 1. Markus Mustonen, pelipaikka 3. koppari. 2. Topi Korhonen, 3. polttaja. 3. Saku Hakkarainen, 2. polttaja, joukkueen kapteeni. 4. Veikko Vartiainen, lukkari. 5. Lauri Rönkkö, 2. vahti. 6. Patrik Hämäläinen, 3. vahti. 7. Sami M. Heikkinen, 2. koppari. 8. Onni Määttä, sieppari. 9. Jaakko Huttu, 1. vahti. Jokeripelaajat 10. Tommi Kaikkonen, 11. Jussi-Pekka Tanskanen ja 12. Sauli Pyykkönen. Johtajat Saku Komulainen ja Petri Lindberg. Kotijoukkueen pelaajat tänään numerojärjestyksessä myöskin 1. Timo Torppa, 2. koppari. 2. Miika Keskivetäjä lukkari. 3. Olli Heikkala, 3. polttaja. 4. Pete Seppälä, 1. vahti. 5. joukkueen kapteeni Sami Lundgren, 2. polttaja. 6. Vili Ruuska, 2. vahti. 7. Henri Ylitalo, sieppari. 8. Miika Ilsaari, 3. koppari. 9. Miro Märtylä, 3. vahti. Jokeripelaajat 10. Teemu Divala, 11. Veikko Kyllönen, 12. Jan Hankala. Pelijohtajana tuttuun tapaan Jarmo Kauppinen ja Janne Nivala. No niin, hyvät herrat, 3. finaali Kansas-Sotkamon B-pait kyseessä. Rajoitus tuosta ja sitten joukkueiden kapteenit ja pelituomari Jari Saaranen Kutumies. Reunaa tuo kulmalipun kohdalle ja sieltä suora linja tuonne ohueen pranssiin. Kapteeni. Myöskin yhtä tärkeitä kuin tuomarit ja pelaajat on kirjurit tässä ottelussa. Entiseen tapaan kirjureina ovat Timo Porkola, Joel Mäkikorvela ja tänään avustajana myöskin Hanneli Lehvonen. Sami! Eno! Oppelessa kun? Niin voi olla nyt pienellä, vaan pikkusen. Luikertelee. Oikein. Hienoa Saku! Hyvä Saku! Hyvä Saku! Se on siinä, siitä saa. Hyvä Saku! Meillä on tollan! Hienoa! Saku! Yes!